No niin, sehän olisi kuulkaas tämän vuoden ensimmäinen olutkatsaus nyt sitten tässä. Ja oluthan on tämmöinen italialainen Paladin Birra Nazionale tyylilajiltaan Golden kautta Blonde Ale. Ihan miten se haluaa tulkita. Ja sehän on tuon näköistä vaalean kullankeltaista utuista. Nyt varsinkin kun tuosta pullon pohjalta tuli nuo hiivat, niin on aika sammeita. Ei ollut ihan noin sammeita se ensimmäinen kaato. Ei ja toinenkaan, mitä tuohon lassiin laiton, paahtosi aika paljon muuten. Mutta joo, maku on semmonen aika viljaisen maltainen. Sitruksisuutta löytyy. Etenkin tuoksussa sitten semmoista hieman vehnäolutmaista banaanisuutta on havaittavissa. Ja kukkaisuutta, hivenen mausteisuutta, aavistus hunajaista karamellisuutta ja myöskin jonkun verran yrttistä katkeruutta. Ei mitenkään kauheasti. Mutta myös maussa tuo viljainen maltaisuus on aika selvästi esillä kuitenkin. Yksi hallitsevimpia aromeja tässä. Joo, sitten vähän semmoista maanläheisyyttä. Jälkimaussa erityisesti jopa vähän multaisuutta, joka tekee vähän tunkkaseksi sitä makua. Se ei tietenkään ole hyvä juttu. Suutuntuma, suunnilleen keskitäyteläinen, melko hapokas, mutta kuitenkin samalla aika pehmeä. Ja sitä rataa. Sanoisin, että tyylissään ei nouse mitenkään ylitse muiden, korkeintaan keskinkertainen. Mutta ihan joo, hyvänmakuinen silleensä. Hedelmäisyyttä, sitruksisuutta löytyy kohtalaisesti. Sanoisin, että varauksella suositeltava tämä olut. Juu.